tilanteessa, jossa sä et tunne sellaista merkityksellisyyttä, sellaista kiitollisuutta, sellaista iloa, mitä sä haluat tuntea sun elämässä. Sä tuut varmasti saamaan tänään oivalluksia, vastauksia, selkeyttä. Mitä tehdä, kun esilläolo pelottaa? Mä kerron mun häpeän kokemuksista Haavanlehdestä tähän pisteeseen, että mä pystyn pitämään keynoteja. Eli mitkä on ne sellaiset peruspilarit, mitkä auttaa sua menemään kohti sun unelmia, mitkä auttaa sua edes pääsemään siihen pisteeseen, että sä pystyt unelmoimaan. Boostiin tähän ihana terapeuttinen harjoitus, jonka ansiosta sä lähet ehkä vähän pidemmällä selkärangalla, selkeydellä ja inspiroituneella fiiliksellä. Sä tiedät, mitä tehdä seuraavaksi. Se voi saada aikaan jotain sellaista, mikä mullistaa sun elämän, joka avaa jonkun ihan uuden suunnan. Se tekee susta kiinnostavan, se tekee susta karismaattisen. Jos me halutaan unelmoida, niin meidän täytyy saada ensin myös ajatuksia siitä, että mistä me halutaan unelmoida. Tämä on sellainen, mitä tehdään usein terapian vastaanotolla, ja nyt me tullaan pitämään paljon nopeampi tahti tässä vastailussa. Ihan